No se on personal trainer Arttu Pakkanen, moi. Tässä videossa ajattelin vähän tuota palauttavasta harjoittelusta käydä läpi. Eli tosiaan treenataan paljon tai ja kovaa, niin sitä enemmän meillä pitää olla sitä palauttavaa. Ja jos työstressi kuorma tulee päälle, niin sitä suuremmalla syyllä sulla pitäisi olla sit palauttavaa harjoittelua. Aamujumppa on esimerkiksi pian tällainen liikkuvuusjumppa kevyesti tehtynä. Se on erittäin hyvä palauttavaa harjoittelua. Ja sitten kävelyt, kauppaa, sun muuhun. Että ei istuta vaan siellä paikallaan. Tai chi, meditaatio. Nämä on erittäin hyviä palauttaa sit kehoa. Eli kun treenissä tulee kuormitusta ja arkielämästä, siitä pitäisi palautua myös. Eli tällaiset kevyttehoset treenit tai ylipäätään liikkuminen antaa meille pistämän verenkierron aineenvaihdunnan liikkeelle ja sitä kautta lihakset pääsee rentoutumaan, palautumaan paremmin kuin se, että istuttaisi paikallaan vaan. Tai tehtäisiin kovaa treeniä, ne lihakset menee ja keho menee entistä enemmän jumiin, lukkoon. Sitten harjoittelun ja stressin isosta kuormituksesta. Joten muista myös tehdä niitä palauttavia harjoitteluja. Nähdään seuraavalla videolla. Morjes!